Joo, terve vaan kaikille, että kiva, että päästä paikalle. Tänne Arduinon perusteet osa 1. Eli mun nimi on Kai Heikka ja mä oon Kuopion Hacklabin puheenjohtaja. Ja nyt on tarkoitus aloittaa pietää Arduinon perusteet kursseja pari viikon välein. Ja kurssit alkaa yksinkertaisesti ja siirtyy pikkuhiljaa vaikeampiin tai monimutkaisimpiin asioihin. Ja välissä käydään ohjelmointia ja muita hommia, mitkä liittyy Arduinoon, kuten yleismittarin käyttö ja tämmöiset. Eli tässä tulee jonkun verran samaa, mitä tuli tiistaina viime viikolla, mutta käyn nyt kumminkin suhkot alusta asti. Että Arduino siis on mikrokontrolleri ja se on samoin myös ohjelmointiympäristö, eli ne yhdessä on vähän niin kuin Arduino. Arduino on open source piiri ja siis se miten tämä piiri rakennetaan, niin netistä löytyy ohjeet sen tekemisessä ja kaikki pystyy itse rakentamaan tämän piirin niiden ohjeiden perusteella. Joskus voi tarviakin, jos haluaa tehdä vaikka jonkun yksinkertaisen Arduinon, niin voi riittää, että käyttää jotain yhtä isointa piiriä, mikä tässä on, ja siihen liittää muutaman komponentin, niin se voi olla jo tarpeeksi, mutta aluksi nyt kannattaa kuitenkin käyttää Arduino Unoa, mikä on tuo kaikista suosittu Arduino ja helppo ohjelmoida myös. Sitten ohjelmointiympäristö on Arduino IDE, se löytyy arduino.cc-osoitteesta muistaakseni, ja ilmainen, se voi asentaa Windowsille ja Linuxille ja Macille. Sen saa myös USBille laitettua, jos haluaa siellä täällä koodata Arduino-hommia. Eli saa niin sanotun portable-asennuksen. Ja Arduinolla on helppo aloittaa elektroniikkaprojektit ja sitten se myös käy vaativimpiin projekteihin. Sen takia sitä on helppo aloittaa, mutta siellä löytyy paljon apua ja esimerkkiprojekteja ja muutakin löytyy kaikkien tekemiä tai useiden tyyppien tekemiä eri ohjeita. Jos etsii vaan jotakin Arduino, vaikka LED-example tai jotakin tämmöistä, niin siellä löytyy heti ohjeet, miten tehdä jotakin semmoisia. Se on myös edullinen. Tuo Arduino Uno maksaa alkuperäisenä noin 30 €, mutta siitä on kopioita, jotka maksaa 10 € tai vähemmänkin. Ja ne periaatteessa toimii just samalla ne kopiot kuin tuo alkuperäinen. Aloituspakkauksia myydään tuohon, missä on kaikkia tarvittavia komponentteja ja millä saa tehtyä projekteja. Paljon erilaisia projekteja, kuten moottorien ohjausta ja LEDien ohjausta ja valotunnistimia ja kaikenlaista, että riippuu aloituspakkauksista, että mitä sieltä löytyy. Ne aloituspakkaukset maksaa suurin piirtein 40 € 120 €. Niissäkin voi olla eroa, että onko sillä kopio Arduino vai alkuperäinen, että siinä tulee jo paljon eroa. Kittejä löytyy myös, kuten semmoisia, että saa jotakin liikkuvia robotteja asennettua tai robottikäsiä tai kouria tai jonkinlaisia tämmöisiä. Että niitäkin saa muutamalla kympillä yleensä. Tai ei nyt robottikäsiä ei ole siihen, mutta jotakin robottiautoja tai tämmöisiä yksinkertaisia, missä tulee moottorit ja alusta mukana. Siellä sitten laitetaan itse Arduino tai joku ohjaamasta. Tuossa on esimerkki Arduinolle, Arduino IDEssä. Tuossa tuo IDE on Ubuntulla, niin se näyttää vähän outa tuo yläpalkki, mutta samannäköinen se on Windowsilla kanssa. Arduino-ohjelmakoodi periaatteessa koostuu pääosin 2 vaaditusta funktiosta, että on tuo void setup, jossa määritetään lähdöt Arduinossa ja tulot ja muuta, mitä tarvii määrittää. Sitten on loop, joka pyörii jatkuvasti siellä. Sinne laitetaan ohjelmakoodista itsessään. Tuossa tuo esimerkki laittaa Arduinon sisäänrakennetun LEDin eli pinin 13 ulostuloksi ja sitten se tuossa loopissa alkaa kirjoittelee sinne, että korkea tila eli high ja sitten odottaa 1 sekunnin eli 1000 millisekuntia. Sitten se kirjoittaa sinne low
eli matalan tila, eli 0 volttia. Ja sitten tasoittaa 1000 millisekuntia. Säilyttää sen, että tuo Arduino LED vilkkuu sekunnin väliin. Tuo sitten siirtää Arduinolle siten, että valitaan tuolta valikoista Arduino-tyypiksi tuo Arduino Uno ja sitten valitaan komportti, mihin se lähetetään, mutta sitä voidaan katsoa myöhemmin tuossa. Tässä on tää eri Arduino-tyyppejä, eli tuo Arduino Uno on yksi noista tyypeistä, mikä näkyy tuolla toiseksi alimmaisena. Mä en tiedä, kuinka täältä näkee, mutta ehkä sieltä jotakin näkee. Tuolla osa on semmosia, jotka on puettavia laitteita, ainakin joo, tuo Kemma ja LiDyPad on muistaakseni. Ainakin Kemma on semmoinen, että se on puettavaksi tarkoitettu. Jos ihan oikein muistan. Mutta sitten on tommosia perusardunoita, jotka on pienempiä tai suurempia, että niissä nyt on lähinnä eri verran noita ulostuloja ja sisääntuloja ja eri verran interrupteja, keskeytyksiä, mutta niistä nyt ei enempää tällä kertaa. Tuo toimii lähinnä 3,3 tai 5 voltilla. On näistä tää DC InLead, josta pystyy syöttämään 6-20 volttia suurin piirtein. Se nyt riippuu Arduinosta. Tossa niitä lukeekin noita Operating Input Voltage. Tuon mukaan niihin pystyy suunnilleen 12 volttia maksimissaan syöttämään, mutta eiköhän ne kestä vähän suurempaakin. Tässä on tuosta Arduino Unosta enemmän, eli sieltä löytyy USB-portti, joka on semmoinen tulostuskaapelille sopiva. Sitten on resetti-nappula, josta se resetoi ohjelmakoodin vaan ja käynnistää uudelleen. Sitten on digitaalisia kytkentäpinnejä. Tässä rivissä pääosin. Niitä menee 0–13, eli 14 pinniä tuossa sitten on, jotka voi määrittää ulostuloksi tai sisääntuloksi. Ohjelmakoodissa tehdään sen määritys. Sitten niillä voi ohjata kaikenlaisia laitteita. 14 GPIO:lla eli General Input Output Port tai joku semmoinen. Sillä nyt ohjataan paljon näitä eri laitteita ja pystyy tekemään vaikka mitä. Tuolla erikseen tuolla alhaalla Arduinossa tuon kuvan mukaan niin on analogisia portteja. Niillä pystyy lukemaan ja kirjoittamaan analogisia antureita eli volttimäärän perusteella. Eli jos tämän analogisen A0 tuolla vaikka laittaa, eli mikä nyt onkaan, niin sisääntuloksi, niin se tunnistaa sitten, tuleeko sen pinniin 0–5 volttia, niin mikä jännite sen pinniin tuleekaan. Se tunnistaa, että tulee sinne 2 volttia vai 4 volttia vai 3 volttia. Tämmöistä. Samalla se pystyy ohjaamaan myös ulospäin 0–5 volttia. Sitten siltä löytyy 5 voltin lähtö, 3,3 voltin lähtö. Erillinen resetti, jos ollaan resetoijapiirin joholla, niin se onnistuu. Pitää laittaa resetti ja kytkeä se maahan, niin sitten se resetoituu. Ja sitten siltä löytyy se maa myös. Sitten tuossa on myös toinen input, jos haluaa laittaa täältä suoraan piirin virrat, niin se löytyy kans. Sitten Arduinossa on erilaisia sieltejä. Mulla on tässä esimerkkejä, mitä nämä sielit on. Sielti, tässä on niin Arduino Uno tässä alapuolella, tämä sielti on kytketty tähän päälle. Se menee suoraan näihin Arduinoihin, lähes kaikkiin inputteihin ja näihin portreihin, mitä nyt onkaan. Joka puolelle. Tämä sielti on kosketusnäyttö, jota joko joku 320×240 tarkkuuksinen, että se nyt tunnistaa kosketuksen jotenkuten. Suhkot helppo koodata sen jälkeen, kunhan löytää oikeat kirjastot. Ne nyt on vähän hankala voi olla näiden kirjastojen etsiminen riippuen näistä kosketusnäytöistä, mutta tähän nyt oli suhkot vaikea löytää, mutta kyllä se sitten löytyi loppujen lopuksi. Niitä löytyykö etsiä noita, katsoo täältä pohjasta kun koodit vaikka. Tätä nyt lukee, kannattaa lukea suoraan, että joku WoW March 2.4 tuuma TFT LCD sieltä, niin sen perusteella googlettaa, niin löytyy sitten varmaan esimerkkejä, mistä lukee, että miten se sitä ohjelmaa.
Tässä on toinen, siellä jossa on pari moottoria kiinni, eli se on moottoriohjaus sieltä. Tämä piiri, mikä tässä alhaalla on, niin eri versio Arduinosta, eli tämä Arduino Mega. Jos vertaa Unoon, niin tässä on enemmän noita pinnejä, että se on niin semmoisen 30% isompi tuo piiri. Mutta tämä sieltä pystyy laittamaan myös näihin Arduino Megoihin. Eli tämä Mega vaan laajenee tuonne taaksepäin, että muuten se on tuosta eestä samalla näiden pinnien kannalta. Onko siinä mitkä oleellisemmat erot tuossa Unon ja tuon Megan välillä? Lähinnä siinä on se, että saa Megassa on enemmän näitä inputteja ja outputteja. Joo. Mikä itseä kiinnostaa, niin saa Megassa on enemmän näitä keskeytyksiä. Eli semmoisia, että se Mega, jos näihin keskeytyshommiin, mitä täällä on, niin laittaa vaikka 5 volttia, niin tämä Mega heti tietää, että sen tulee se 5 volttia ja se voi suorittaa jonkun ohjelmakoodin saman tien, kun se tulee niin ihan samalla millisekunnilla. Niin olisi silleen käteviä, jos käyttää vaikka tässä moottorissa esimerkiksi, tai siis tässä alustassa niitä käytetään, niin täällä moottorissa on semmoiset encoderit, jotka tunnistaa sen, kun tämä moottori pyörii. Niin aina kun tämä liikkuu yhden pykälän tämä moottori, niin se pistää yhden pinnin ylös vähäksi aikaa, eli 5 volttia, ja sitten nämä interruptit tunnistaa, että se pinni menee ylös, niin sen perusteella alkaa pyörähtää tosi nopeasti, että tulee vaikka 1000 niin 5 voltin sykäystä, niin se tunnistaa kaikki niistä. No interruptit pystyy niin sen mahdollista, että toimii älyttömän nopeasti. Tässä Arduino Unossa on vain 2 tämmöistä interruptia, eli keskeytystä, niin ne just nämä 2 moottoria riittäisi niin 2, mutta tähän projektiin tarvitsisi tulla niitä enemmänkin, mikä käyttää niitä, niin tarvitsisi isomman piirin. Mitäs se meidän jännitekuvio sinne sisäänmenoon, niin pitäisi olla samasta jännitepiiristä se jännite? No tässä esimerkiksi on 2 eri jännitetuloa. Vaikka ne tulee kumminkin periaatteessa samaa. Tässä on akkuliiti laitettu ja sitten se menee tähän Arduinoon, menee sitä erikseen se akusta tuleva jännite, eli tässä tapauksessa 12 volttia. Sitten tänne moottorisieltiin, mikä on siellä päällä, millä ohjataan varsinaisesti niitä moottoreita, ne menee myös sitä 12 volttia täältä. Joo. Mutta tänne riittää sitten tänne alempaan, että vain 6 volttia tänne sieltiin 12 volttia. Niin se toimisi silläkin. Tai tähän voisi myös laittaa USB:stä virran ja laittaa tänne sen 12 volttia. Eli USB:stä tulisi 5 volttia tänne ja tänne sitten missä 12 volttia ohjataan noita moottoreita. Eli se nyt on vähän semmoista, riippuu noista piiristä vähän miten se toimii, että periaatteessa vaikka mä en kytkä tänne alas ja laitan vaan sen tänne, niin tai kumminkin tämä Arduino voi toimia, että se menee tämän motorshieldin kautta niin tonne Arduinolle jännite ja sitä kautta toimii. Se vähän vaihtelee, mutta kannattaa nyt yleisesti Arduinolle laittaa se oma jännitteensä. Joo, kyllä. Tosiaan normaalisti nämä Unot saa sitä USB:stä sen jännitteen, ettei tarvitse erikseen laittaa. Ja näillä ei ole tarkoitus ohjata suuria virtoja, semmoisia pieniä. Ohjata esimerkiksi transistoria, joka ohjaa sitten suurempia virtoja. Ja näissä tosiaan se sieltä on vielä mahdollista, että näitä voisi laittaa monta päällekkäin. Esimerkiksi tämä motor sieltä, mikä tässä on, niin tässä näkee nuo pinnit, että ne vielä jatkuu, niin tähän voisi laittaa vielä 3. sieltin tai 4. riippuen vähän, että näkyy, että ei välttämättä onnistu, jos siellä käyttää samaa pinniä, niin se ei sitten toimi, mutta jos ei käytä samoja pinnejä, niin sitten voi laittaa monta päällekkäin. Mulla saa vaikka Fifin, voi saa Arduino sieltä. Niitä varmaan käytetään aika paljon. Sitten näyttöjä ja näppäimistä ja kaikkea tommosen. Sieltä toika kalleita yleensä, jos niitä ostaa ainakin alkuperäisenä, niin varmaan yli 20 maksaa helposti yksi sieltä. Tai noita niin paljon niitä käyttänytkään, ei oikeastaan tarvinnut. Niitä voi tehdä itse, että niihin löytyy ohjeet, mitä saa tuo peruspohja tehtyä, jos on piirilevyyn tekemiseen tarvittavat välineet. Ne nyt on vähän vaativampia hommia. Sitten on noita antureista, eli antureita löytyy kaikenlaisia. Niitä löytyy lämpötila, ilmankosteutta, ilmanpainetta, ääntä, liikettä, vesisädettä, painetta, valoa mittausta ja kaikkea tämmöistä. Sitten voi mitata vaikka kaasujakin, että ilmanlaatua. Niihin löytyy yleensä
melkein kaikkiin antureihin löytyy joku esimerkki, mitä voi käyttää itse hyväksi. Se nyt lähinnä copypastetaan tuohon Arduino se esimerkki ja sieltä saattaa ehkä pinni joutua muuttaa, että mihin pinneen se kytketään täällä Arduinossa. Mutta senkä muuttaa ja sitten pistää, että suorita koodia ja lähellä, niin se saattaa yleensä toimia sen jälkeen sitten jollakin tavalla se esimerkki. Sitä voi sitten alkaa muuttaa siihen, miten haluaa sen toimia. Ja sitten se tiedon välittäminen sitten niin se järkevään paikkaan. Niin, se kytketään USB-kaapelilla tää Arduino. Ja tiedätkö, ja sitten se tulee komporttina sinne tietokoneeseen ja sitten siinä ohjelmassa valita, että mikä komportti se on. Voisi sitä... No, katsotaan se kohta sitä hommaa sitten tarkemmin. Eli jos näistä anturista vielä, niin ne on edullisia yleensä, että maksaa vaan muutama euron per anturi. Mitä ei kovin kalliita yleensä löydy, että jos niitä kalliita olisi, niin ei niitä porukkaa ostaisikaan sitten. Esimerkkinä, mulla nyt ei tainnut antureita tähän pahemmin tulla. No, mulla täällä valoanturi muistaakseni. On tällainen setti, missä on 37 kontinentissa, mutta täällä on parikymmentä tilaa kiinni. No niin. No, tässä nyt on vaikka, jos mä laitan ton. Niin siinä on kähän tullut nyt sinne. Kyllä se pääsi. Sillä on Arduino. Se kos vähän näytet täällä, kun mulla on täällä ihan eri näkymät itellä. Tää kumminkin on tämmönen valoanturi. Tää kytketään Arduinossa esimerkiksi tähän analogi-inputtiin, eli niihin, mitkä on täällä alarannassa, missä aikaisemmin sanoin. Niin tää anturi kytkettäis tuohon analogi nollaan vaikka ja sen jälkeen olisiko se ground, eikä mitään päin tää nyt menikö, en muista. Tähänkin löytyisi esimerkki, miten päin tää kytkettäis. Aivan varmasti. Se saattoi olla, että siihen piti laittaa joku... No, erillinen jännite. Muistaakseni se on jännitteeseen analogi nollaan tai sitten analogi nollaan tai groundin jomminkumpin päin. Sillä sitten tunnistaa valon määrä, että kuinka kirkasta on. Se antaa sieltä arvo joku 200, tai se antaa arvon 0-1023, jonka perusteella valoisuuden voi päätellä. Tuo meni nyt jo tuohon Arduino IDEn puolelle näköjään. No tossa oli vielä tuo, että Arduinon lukemistapa, antureiden lukemistapa vaihtelee, niitä on eri tyyppejä, mitä niitä luetaan. Yksi on se, että luetaan analogipinneillä, yksi on se, että luetaan digitaalisilla pinneillä, yksi on se, että luetaan I2C-väylällä ja yksi on SPI-väylällä ja sitten niitä saattaa olla vielä muitakin, mutta tärkeintä on vaan tietää, että niitä on eri tapoja, miten niitä luetaan. Anturista ohjeesta löytyy, miten sitä tulee lukea. Ja nyt tästä Arduino IDEstä, eli ohjelmointiympäristöstä. Eli toimit siellä Windowsilla, Linuxilla ja Macilla. On ilmainen ja se on 200 megan paketti. Siihen löytyy paljon esimerkkejä. Siinä ohjelmassa itsessäänkin on niitä esimerkkejä. Ja kirjastoja myös. Eli jos on joku isompi, erikoisempi laite, mikä Arduinoon kytketään, kuten tämmöinen näyttö, niin ne tarvii aina kirjaston tai ei tarvi, mutta on suotavaa käyttää, mutta se ohjelmistokoodin kirjoittaminen niin kestäisi tosi pitkään, jos alkaisi itse kirjoittaa ohjelmistokoodin tämmöiselle näytölle tai kirjastolle näitä ohjelmoja ja piirretään pikseleitä. Jos semmoista kirjastoa käyttää, niin sen jälkeen ne on muutama kymmentä riviä, niin saa tämmöistä koodata. Ohjelmointi on sen tapaista, että se taisi olla joku Wiringin niminen se Arduinon ohjelmointikieli virallisesti. Se perustuu kumminkin C ja
tukee myös C++. Ohjelmalla ladataan USB-kaapelia käyttäen lähes aina. Erikseen voi olla semmoisia USB TTL-adaptereita, millä ohjelmoidaan tiettyjä Arduino-tyyppejä, mutta yleisimmin on nuo USB-paikat valmiina. Jos haluan siellä tällä ohjelmalla Arduino, niin kuin aikaisemmin sanoin, niin sen saa ilman järjestelmävalvoja-oikeuksia asennettua. Lähinnä ladataan chippit sieltä ja se puretaan johonkin kansioon. Ja sitten sen pystyy käynnistämään siitä. Voisin laittaa Arduino itsessään tuohon näytölle nyt. Katsoa jonkun esimerkin. Onko se niin tämmöinen moniajaympäristö vai miten me pitäisi ajatella sinne ohjelmaan, kun puhut näistä keskeytyksistä? Niin keskeytykset on poikkeus siihen, muuten se vaan niin pyörii suoraan. Niin. Keskeytykset on niin aina poikkeus siihen oikeastaan. Muuten se menee aluksi tähän setuppiin aina, mikä tässä on. Kun ohjelman käynnistää, kun painaa resettiä, niin mä voisin laittaa fontin vaikka suuremmaksi, jos se ei näy. Näkeekö se nyt vai? Voisit vissiin vähän suuremmaksi. Se on aika paljon varmaan laittaa 5 suuremmaksi. No joo. Tai sitten mennä lähemmäs katsomaan. Pistää suuremmaksi. No nyt ne rupeaa näkymään. Niin eli tämä setup on se, mikä aluksi käynnistää Arduino, niin ensimmäisenä menee tämä setupin läpi. Nämä 2 funktiota on semmoista, että Arduino-ohjelmistoissa tai ohjelmissa pitää olla aina nämä, että se ei käännä sitä muuten, ainakin mitä mä oon ymmärtänyt. En ole kyllä ikinä testannut, kun on niin helppo olla tuossa ja käyttää niitä. Tässä lukeekin kommenteissa, että run once, eli kerran menneet. Sitten tämä loop on semmoinen, mikä pyörii sitten loppuohjelmaa ajan, eli se vaan pyörii koko ajan tuossa niin kauan, kunnes Arduino sammuu periaatteessa. Tämä loop. Tässä voitaisiin tehdä se perinteinen Arduino-esimerkki, eli LEDin vilkutus, mistä oli tuossa aikaisemmin jo. Eli Arduinossa tuo LED on pinissä 13, niin tämmöisellä komennolla kuin pin mode määritetään se 13 pinniä, eli tuo LED tuolla, niin ulostuloksi, kun kirjoitetaan tähän outputtiin. Kaikki outputit pitää määrittää, ulostulot niin tuossa, muuten ne ei toimi, mutta sisääntuloja ei tarvitse määrittää. Kaikki pinnit on itsessään alun perin sisääntuloja, ennen kuin ne määritetään miksikään muuksi. No, sitten kun ollaan määritetty tuo pinni, niin sinne voidaan kirjoittaa se 5 volttia, eli high. Se onnistuu tämmöisellä komennolla kuin Digital Fright. Tässä kertaa ohjataan vain 0 ja 1, eli 0 volttia tai 5 volttia, niin silloin käytetään Digital Frightia. Mutta jos halutaan ohjata niin 0 5 volttiin pykälittäin, eli vaikka 2,5 volttia, niin silloin käytettäisiin tämmöistä komentoa joka Analog Fright. Silloin sinne voitaisiin kirjoittaa vaikkapa 128, kunhan vielä määrittää sen pinnin tuohon. Niin silloin se menisi 2,5 volttiin suurin piirtein. Se ei ehkä ihan suoraan toimi silleen, mutta se on suurin piirtein silleen. Niin, eikö tuossa Analog Frightissa 255 on maksimi? No joo. Sehän taitaa kumminkin kirjoittaa sinne niin puolet ja sitten 5 volttia ja sitten puolet nollaa. Niin. 5 volttia se kirjoittaa, mutta Niin. puolet on just. Okei. Kumminkin tässä nyt tuonne pinnin 13 digitaalisesti kirjoitetaan korkea tila eli 5 volttia ja sitten odotetaan delay-komennolla 1000 millisekuntia. Jos haluaa odottaa vielä vähemmän, niin sekin olisi mahdollista, että jos laittaa delay microseconds. Muistaakseni. Toi kyllä valita kovin toimivalta, mutta jotenkin vastaavasti saa myös pienempiä aikoja odotettua.
Tässä nyt riittää tuo 1000 millisekuntia. Sen jälkeen kirjoittaa sinne 0, eli low, eli 0 volttia. Sitten ruvetaan taas 1000 millisekuntia. Tämä koodi menee siis silleen, että se aluksi kirjoittaa sinne korkea, sitten odottaa, sitten kirjoittaa matala, sitten odottaa, sitten menee taas tänne loopin alkuun ja sitten kirjoittaa sinne korkea. Se kirjoittaa taas matala, että se jatkaa sitä ikuisesti. Eli että se ohjelmointi, miten tuo ohjelmointi tapahtuu, niin mulla tää on kytkettynä tänne tietysti USB-porttiin, niin se vaan laitan tänne. Sitten täällä Arduino IDEssä näkee varmaan aika huonosti mitä tuo teksti tossa on. Mutta siellä on kumminkin työkalut valikko, niin täällä on kortin valinta. Siinä on, tässä on nuo Arduino eri tyypit, niin täällä pitää valita tuon kortin tyyppi, eli Arduino Uno. Se on tässä valittuna. Sitten pitää valita portti, eli COM-portti, mikä tulee näkyviin silloin, kun Arduino kytkee tietokoneeseen. Niin täällä nyt lukee, että COM8 on Arduino Uno. Arduino kautta GNU Uno. Tuo GNU Uno on tosiaan sama asia kuin Arduino. GNU Uno on vain Euroopassa käytetty termi ja Arduino on Amerikassa käytetty termi Arduinosta. Sitten painetaan tätä lähetä painiketta täällä. Se haluaa tallentaa tämän, mutta ei nyt ole pakko kyllä tallentaa. Mä nyt tallennan tämän kumminkin. Kun on tallennettu tuonne, tulee, että käännetään sketsiä tuonne alas näkymään. Ja sitten se lähettää se Arduinoon ja nyt sen lukee, että lähetetty. Siinä ei pitkään mennyt. Käytän tämän. Tervetuloa. Eli tossa varmaan näet, että se ledi vilkkuu nyt tuolla. Kohtaa tämä ledi. Sitten jos tässä vielä testaa samalla, että muutan pienemmäksi tuo viive tosta. Vaikka 500 millisekuntia, niin sitä se pitää puolet nopeampaa sen jälkeen vilkkoon. Tästä painetaan lähetä sen jälkeen uudestaan ja nyt se alkaa vilkkumaan puolet nopeampaa. Tuo kuva hidastelee jonkun verran, niin ei enää ehkä jakkaista vilkkumista. Kumminkin tuo ohjelman muokkaus on aika nopeata, ainakin näin yksinkertaisella koodilla. Ja jos on vaikeampi koodi tai siis pitempi koodi, enemmän kirjastoa ja kaikkia käytössä, niin siinä menee vähän pitempään, mutta ei siinä niin kauhean pitkä yleensä kumminkaan. Just jatkaisi taas se oikein. Se Saukkinen olikin tommonen vähän monimutkaisempi esimerkki sitten. Tämä on yksinkertainen, mutta paljon monimutkaisempi kuin tuo. Eli liikennevalojen tekeminen tuohon Arduinolle. Siihen tarvitaan 3 erilaista lediä. Perusvärit. Sitten ledit tarvii vastuksia. Muuten ne pallaa, jos ei niihin käytä vastuksia. Ainakin jos jännite on tarpeeksi korkea. Sitten täällä on niitä hyppylankoja, miksi näitä kutsutaan DuPont-johtoja tai vastaavia. Eli noita ohjataan sitten nulla high ja low tiloilla. Eli ledin kun laitetaan päälle, niin se menee sillä plus 5 voltilla. Olisi tämä mahdollista ohjata myös niillä analog fright komennoilla, mutta
noilla öljysohjatanoilla Digital Frightilla. Tuohon tarvii 3 ohjauspinniä. Eli jokaiselle valolle oma. Siinä käytetään muutama, oikeastaan nuo samat kommentit mitä äsken käytettiin, niin riittää. Tässä on tosiaan tuo koekytkentäalusta, niin pistää siihen tuo piiri. Niin jos mä sen tonne. Olisiko sen tarkentamaan sieltä? Eli se on aina kannattaa ottaa virra pois, kun alkaa kytkeä jotakin, ettei mene vain saa aikasulkoon. Tietysti sitä helposti alkaa mennä siihen, että niitä virtoja ei ota tarpeeksi ohjelmoin, mutta on tässä jonkinlaisia sisäisiä vastuksia, ettei se niin helpolla kerää, vaikka se menee aikasulkoon. Kannattaa sitä varoa niitä aikasulkoja kumminkin. Ja mä täytyy saada hyväksi sitä koekytkentäalusta kaisteja, mikä tämä reunoissa, mitä käytetään yleensä jännittää. Mikä mulla toinen punainen johto jossakin on. Tästä. Onko tämän tarvitsisi? Mä oon laittaa tänne toiselle puolelle. Sitten laittaa nämä ledit 3 johdolla-pinneistä 2 alkaen. 2 ja sekin 3. Tää 4. Sitten laittaa nämä vastukset, nämä on niitä 220 ohjin vastuksia. Ne on aivan sama kummin päin nämä laittaa. Tosiaan, jos on kysyttävää, niin sitä vaan. Kerro vaan huono vitsi. Kysypä hae ihmiseltä, että onko se maan kummipäinen vastustaja. Varmasti löytyy joku pellepelote, joka väittää, että niillä on merkitys. Koekytkentäalustassa tosiaan on nämä 2 keskimmäistä linjaa silleen yhdistetty, että nämä linjat on vaakatasossa toisessa yhteydessä, mutta tässä keskellä on väli, josta on taas vaakatasossa toisessa yhdistettynä. Nämä reunamaiset on pystysuunnassa toisessa yhdistettynä, mutta ei vaakasuunnassa. Siitä sitä kannattaa testailla jollakin yleismittarilla tai vastaavalla, että miten on kiinni toisessaan, jos ei etsii kuvaajastakin. Nyt on kaikilla ledeillä jotain vielä laitettu ne etuvastukset. Ledessä pitää se huomioida, että sitä varmaan näe kovinkaan hyvin. Mutta täällä ledissä on tämmöinen isompi möhkäle, niin se on niin aina maa. Se tulee sinne puolelle, missä on maa. Eli mä laitan tuonne reunaan maan, niin mä sitten laitan tämän isomman möhkäleen sinne maan puolelle. Ensimmäisenä tulee punainen valo. Sitten keltainen. Tässäkin sama isomman möhkäleen maan puolelle. Siinä olisi sitten liikennevalot. Tässä ohjelmoja ne vielä sukot silleen toimii, mitä liikennevalot toimii. Sitten on vielä hyvä varmistaa, että ne on oikein kaikki pinnit, eikä ole lähtenyt johtoja irti, ne on lähtenyt aika helposti. Tässä vaiheessa voikin laittaa
jännittää ja katsoo, että piiri varmasti käynnistyy oikealla tavalla, jos se sinne valeutuu ja aikaisemmin koodin, niin kuin tuo blinkki tuolla, niin ei vilku, niin sitten on hyvä ottaa saman tien virrat pois ja katsoa johot. Eli nyt voisi kirjoittaa vaikka alusta taas tuolle ton koodin. Ja aluksi tarvittiin se void setup, missä määrittää ne kaikki ulosmenot tässä tapauksessa. Mä otan tässä käyttöön nuo yksinkertaiset int-muuttajat, niillä saa järkevämmin nuo eri pinnin kytketyt ledit määritettyä, että ne tietää, että mikä numero oli mikäkin. Eli mä laitan tänne, että green pin on tuo ensimmäinen, eli se olisi niin 2 sitten. Tässä onkin vastaavalla tavalla. Yleensä kirjoittaa englanniksi kaikki muuttujanimet, niin siihen on tottunut. Voin nyt kirjoittaa mitä haluaa. Sitten määrittää nuo lähteiksi. Jaha. Sitten otetaan se loopi, mikä pyörii koko ajan. Tässä vielä alussa voisi vielä nollata varmuuden vuoksi, vaikka noin kyllä on nollia kaikki aluksi. Mun tiedäkseni, mutta kumminkin kirjoittaa noihin kaikkiin low, eli 0 volttia, että mikään ei päällä. Jos sitten koodille aluksi halutaan, vaikka tässä tapauksessa punainen valo syttyy, niin kerrotaan red pin, niin sitten high. Sen jälkeen otetaan vaikka se 5 sekuntia ja kirjoitetaan keltainen pinni päälle. Punainen ja keltainen palaa vähän aikaa samaan aikaan, niin laitetaan vaikka, että ne palaa samaan aikaan kuin 3 sekuntia. Kun ne on palannut 3 sekuntia, niin sitten punainen sulli sammutetaan ja sytytetään keltainen. Eikö siis keltainen palaa yksistään sen jälkeen jonkun aikaa, eli sitten kirjoitetaan digital rightilla punainen 0. Sitten taas otetaan jonkun aikaa, että keltainen ainoastaan palaa, niin sitten laitetaan diileitä siihen vaikka se 5 sekuntia. Sen jälkeen pitää sammuttaa keltainen ja laittaa vihreä päälle, niin sitten kirjoittaa yellow pin alaksi. Työpäivän jälkeen näkee on tapahtunut kuin muut koodit. Sitten laitetaan se vihreäksi. Kaikille nörteille. Tule katsomaan kuin joku koodi. Katso kuin joku muu tekee typoja. Eli sinne samassa kun keltainen laittaa alas, niin sytyttää tänne vihreä pinni ja laitetaan se vihreä palla sen 5 sekuntia. Eli jos mä oikein päättelin, niin se ehkä tällä pitäisi mennä suhkat samalla tapaisesti, mitä liikennevalot menee. Mutta kun tämä koodi on laittu, niin täältä voi vielä varmistaa, että siellä on Arduino. Kun sä oikein näytän, niin Arduino Uno valittuna ja sitten on COM8. Niin nyt se sitten lähettää sen saman tien tonne. Ja jos kytkennät on oikein, niin tässä sitten on sillä punainen sitten. Ja sitten tässä palaa 5 sekuntia ja sitten on keltainen se 3 sekuntia punaisen kanssa. Ja sitten keltainen yksistään 5 sekuntia ja sitten vihreä. Ei sitten. Eli siellä sitten koodissa se on oikein määritetty ainakin mitä kattelin. Ja
Se kirjoittaa myös korkeaksi, niin se olisi varmaan joku kytkentäongelma sitten. Joo, sillä oli huono kosketus, niin se on näissä. Mä tiedän, menikö se täältä poikki kauhuistakin. Ja nyt sillä unohtui koodissa sammuttaa vihreä. Se pysyy nyt koko ajan päällä. Eli sen verran pitää koodata tänne loppuun laittaa 5 sekunnin jälkeen Digital Frightilla tuonne vihreän alas. Ja nyt se loopi menee tämän jälkeen taas alusta, niin se pitäisi sitten toimia oikein. No, tästä tulee punainen, niin sitten se olisi ok. Eli tolleen salkka LED 9 tehty, että siihen voi lisätä LEDejä tolla tapaa sen 14 LEDin verran, jos kaikki lähdet käyttää LEDejä. Mutta löytyy myös semmoisia systeemeitä, millä saa ohjattua tuhansia LEDejä vaikka, tai ainakin satoja, mutta kyllä niitä tuhansiakin jotenkin. Erillisiä ohjainpiirejä. Meillä näytti aikanaan aika samalta, kun tehtiin nykyään tuossa Kuopiossakin juhlapesuihin, mutta pelattiin sille ohjausyksikköä, niin oli aika lailla samalla tavalla arkkioida. Sitten oli 6 nappia ja 3 lediä. Niin. Pesuihin ajoin. Koodia oli jotain 50 riviä enemmän. No niin. Ihan käytännöllistä. Miten se tuossa menisi, jos olisi 2 tuommoista liikennevaloa? Tänne eri aikaa, että tässä logiikka sen laittaa. Niin. No, siihen menisikin sitä heti huomattavasti monimutkaisemmaksi sille, että pitäisi vähän miettiä, mutta tietty, jos ne vuorotellen menisi punaiseksi ja vihreäksi, niin sitten se ei olisi niin vaikea. Niin. Mutta sinne laittaa 3 vihreän valoa, niin sitten se voi mennä vaikeammaksi. Mutta periaatteessa, jos saa toista settiä ohjeessa, niin se vaan copypastetaan tämä, mikä tässä on. Ja laittaisi tänne perään Red 2 ja tai siis toinen vaikka tommonen. Kaikki näin 2 ja sitten määrittää, että missä ne seuraavat on kytketty täällä pinneissä. Tänne tulisi 5, 6 ja 7 ne seuraavat 3 LEDiä. Sitten 4 pitäisi määrittää tietysti tämä lähtö, että ne menee lähtötilaan. Kunhan tänne vielä laittaa vähän viivettä, niin ehkä toi kovin järkevä vielä, kun ne nyt taas silleen, että toinen valot on pimeän aluksi. Aina vuorotellen tuon pimeänä, no ei se oikeastaan kovin järkevästi toimisi, mutta tuolla pystyisi ohjaamaan seukkeja ja samanlaista settiä, mutta siinä pitäisi määrittää tämä logiikka, miten ne syttii ja sammuu tässä sitten. Kyllä se. Tuossa on, että kaikki tapahtuu niin peräkkäin suorittaen tuon loopin sisällä. Joo. Tai ainoastaan ne keskeytykset keskeyttää nuo loopit, jos niitä tulee, mutta ne jatkaa kumminkin samasta kohtaa, mihin se jäi. Että jos on keskeytys sama vaikka laittaisi, niin se voisi olla joku tämmönen, missä vaikka globaalia aamuuttia, eli vähän niin kuin nuo pinnit ja tommoista, niin semmoista lisättäisiin yhdellä. Sinne lisättäisiin, että aina kun tulisi keskeytys, niin tämä olisi aluksi 0 ja sitten menisi 1, 2, 3 jne. Mutta se, että tuo funktio tapahtuu, niin se ei niinkö... Tämä koodi ei sinänsä huomasi, vaikka se keskeytys tulisi, että se vaan jatkaisi samalla toimintansa sille, että se voisi tapahtua sillä taustalla. Sillä itse asiassa keskeytyksillä tehdään oma funktio tai Joo. välinsä. Ne määritetään semmoisella
Attach interrupt, kun en 0 kohdassa kirjoittaisi jotenkin oikein, mutta tolleen se on, niin sitten laitetaan joka se interruptin numero ja sitten mikä funktio se kutsuu, muistaakseni varmaan jotenkin tolleen, en ole kyllä ihan varma, mutta kumminkin. Nyt jos tonne pinniin, tai interruptin 0, joka on tässä tapauksessa 2, niin se ei kyllä tässä kohdassa voisi toimia, mutta jos on ledit laittaisi niin seuraaviin pinneihin, niin sitten se voisi toimia. Jos sinne niin laittaisi 5 volttia, että tuosta niin 5 voltista kytkisi sinne, niin sitten se tulisi keskeytys tuo A menisi yhden eteenpäin. Paljonkaan siinä, että se tapahtuu monta kertaa se keskeytysputkella. Ei se kattava kerran. Niin, tähän piti vielä laittaa, että minkä tyyppinen se keskeytys on, että siellä tulee. Eli jos se nousee 0 ylöspäin, niin sitten tulee keskeytys, mutta jos se menee ylhäältä alaspäin, niin sitten ei tule keskeytystä. Jos se koko ajan on saman, niin sitten ei tule keskeytystä. Eli semmoinen, mutta no keskeytykset on semmoisia, että niitä ei nyt alussa tarvitse, ellei ole jotakin erikoista hommaa. Keskeytykset. Just semmoinen napin käsittely, vaikka olisi hyvä esimerkki siitä, että sä haluat kutsua keskeytyskäsittelyä, niin pystyt ottamaan sen käyttäjän syöttöön vaikka sisään. Joo, ne on niin se hyviä. joku tämmöinen ulkopuolinen herä, joka halutaan ottaa kiinni ja sitten suorittaa. Sitten piiri voi laittaa vielä lepotila, eli se nukkuu ja vie vähemmän virtaa. Ja sitten keskeytyksellä voi herättää se, että se herää saman tien, kun se keskeytys tulee. Ja sillä saa parista olla toimimaan pitkään nuo piirit. Onko tuossa Arduinolla niin asynkroonisella videosta, jos on? Kyllä semmoisia ainakin joku, mikä suurin piirtein sitä tekee, niin on, että kyllä se timereita löytyy, että vaikka sekunnin välein tekee jotakin. No, periaatteessa ne myös toimii ohjelmakoodin ulkopuolella saman tapaa sitten kuin keskeytykset. Kyllä sitä on sitten niitäkin. Nekin on aika harvoin semmoisia tarvii oikeasti. Onko siinä niin timeri niin käytännössä, jos halutaan niin aikasäädöllä aikaa hyödyntää tuossa, niin täytyisi niin erillinen timeri hankkia? Ei välttämättä tuo piiri itsessään tietää, että kuinka monta millisekuntia se on ollut päällä. Että sen siitä katsoo, että sen perusteella sitten niin suurin piirtein. Niin, kun pitäisi niin laskea siitä. Niin, sillä on semmoinen komento kuin millä näkee, että kuinka monta millisekuntia tuo on ollut. Tuossa pitää käyttää erityyppistä muuttujaa, josta saa käyttää kertaa. Se on niin iso se arvo jossakin vaiheessa, että se menee suuremmaksi kuin tuo integerin muuttuja pystyy. Pitää käyttää sitä long-tyyppistä muuttujaa. Postaa millistä katsot sä kohta. Jos sä välissä katsot sitä sarjaportin toimintaa. Se on tavallisesti tietokoneessa, kun sulla on vaan CMOS ja sillä on parissa, mikä hallintoo sen tietokoneen ajan, että periaatteessa se on ihan samalla tavalla. Jos otat se CMOSin parissa kiinni, niin sekin ollaan näkee. Niin, kyllä. Eihän se ole mitään muuta kuin 70-luvun alusta millisekuntia. Periaatteessa se tietokone käsittää aina. Kello aika. Eli joo, sitten jos tosta voisi sitä tässä vaiheessa vaikka piettää se 5 minuutin paussi. Sitten ottaa käydä pihalle. Vaikka ottaa ilmaa, mutta jatkaa sitä saa 5 minuutin päästä. Voi käydä ihmetellään tää kytkentä, jos tahtaa sieltä. Täällä on niitä muitakin, mitä oli. Oliko tässä vaiheessa kysyä, että täällä miten paljon usein mun verkkoilmoista? Tämä pitää nettisivuja ja erilaisia kohteita. Mullakin nyt on sellainen syväluoto, että on CSS tuohon, mikä se on sitten
kuvaus ja opetuksen kaiken selvityksessä ilman muista vielä. Mä en ikävä kyllä tee sitä, kun toiset mä nopein. Jos mä oon maailman pikkuinen makoinen, sitten ei jää selvitystä. Se on aika kauheeta. En itse suorittavissa. Se on kyllä aika nopeasti. Tänään tunkkasin 2 tuntia piksen ja otsikkoihin. Ei oikein, että valmis viikkoon. Tässä paljon harjoittaa. Mitä Iikissä varmaan kysyä? Siis ihan on aika yksinkertaisesti nykyään esimerkiksi pilviplatformilla laittaa kevyitä web-sivuja ja sellaisia, mitkä käyttää tietokantaa ja muuta. Mutta se, että jos ihmisiä kiinnostaa, niin voi ottaa sellainen esittely siihen, että miten niin moderni internet toimii ja miten sinne saa helposti tehtyä kamaa ihan parissa tunnissa. Mutta siihen olisi mukavaa olla ainakin jonkunlainen osallistuja, jos jotain järjestelmää siihen materiaaliin. Pitänee Iikissä kysymään. Voisiko siihen tuoda sitten vähän, että tuosta joku anturi, niin sitten sen datan välittäminen sinne ja esittelyyn? Joo, voisi siis Raspia esimerkiksi voidaan ottaa tuossa paketissa, niin siitä on aika helppo laittaa web-sivuille, että se oikeasti vähän ykkösiivää pyytää, niin esimerkiksi kun laittaa johonkin tietokantaa webissä ja voidaan vaikka esimerkiksi just kodissa seurata lämpöä ja kosteutta. Se voisi olla aika hyvä piirtää graafi. Niin. Se menee vähän niin pidemmälle, että siinä on kontekstia johonkin viikon kurssiin. Voidaan testata vaikka, jos laitetaan valmis web-palvelu, niin miten sinne saadaan tulla dataa, jos halutaan. Joo. Yksi oli kun oli se viittaava vessanpöntä, niin tehtiin viittaava olutpöntä, että se kertoo. Alkaa olla olut valmista, jos täällä ei ole ominaista painoa ja lämpöjä sieltä. Erillistä piirissä moottorilla. Joo, sehän on tosi hyödyllinen sovellus. Oikeastaan se monimutkainen osaa saada ne anturit. Molemmilla on omat ajuudet. Käytännössä mitataan tämmöistä painetta ja muuta. Lähdetään opettamaan. Tässä JASKI-ohjelmointi ei ole kovin vaikeaa ja anturit maksaa. Ne on hyvin pitkälti tällaista aikuinen kaltaista kamaa, sitten vaan luetaan kamaa. Ulos merviä kuin pekkuu, että saa tuttua nettiin kautta. Oikein nyt tässä. Tää jotenkin se ollut juonetus on hyvä jotain kortissa. Joo, no jospa sitä jatkaisi tuosta sarjaportista sitten. Eli sarjaporttia käytetään tosiaan Arduinon kanssa kommunikoitiin. Ohjelmakoodi Arduino siirtyy sarjaportilla. Ja sarjaportilla voi tai kannattaa myös debugata noita ohjelmia, mitä siinä yleensä tekee Arduinoon. Et se on tosi hyödyllinen sen kanssa. Arduino itsessä ei pysty kovin hyvin debuggaa muuten, että sitä ei kosytetä joku ledi tai tämmöisiä ja katsotaan, että päässäänkö koodissa sinne asti. Ja niin sitten sen takia just toi hyvä käyttää sarjaporttia ja se voi kirjoittaa aina, että missä ollaan menossa koodissa, mihin kohtaan jumittaa ja tämmöistä. Sitten erilaiset anturit tai laitteet käyttää myös sarjaporttia kommunikointiin. Sitä voi myös tietokoneen kanssa kommunikoida tai jonkun muun, kuten Raspberryn kanssa. Että sitä voi Arduinolla keskustella Raspin kanssa tai tälleenkin. Tässä olikin, että sillä ohjelmoidaan. Meneekö se niin Raspberryn kanssa keskustelun samalla tekniikalla sarjaportin kautta? Niin joo. Raspberryssä pitää laittaa joku ohjelma, joka niin lukee sarjaporttia. Joo. Ja sitten se voi tehdä vaikka jotakin sen perusteella, mitä siltä tulee sarjaportista.
sarjaportti on aika yleishyödyllinen, että sekin on niin ykkösiä ja nollia, niin periaatteessa pystyy vaikka sarjaporttiin tuosta, se löytyy tästä arrunnasta RX-TX täällä reunassa, niin siihen pystyy kytkemään vaikka laaserin ja laittaa toisen arrunnan toiselle puolelle huonetta laaserin, niin se pystyy keskustelemaan laaserillakin keskenään silleen, että se on aika yksinkertainen väylä. Siihen pystyy laittamaan vaikka mitä, että kunhan sillä vaan tulee pulssia, niin se arrunnan sitten niin ymmärtää se sarjaporttiliikenteessä. Tässä on, että miten se nyt kirjoitetaan. Sarjaportteja, kun aletaan käyttää, niin koodissa pitää laittaa sinne satuippikohtaan yleensä laitetaan niin serial pickin 9600. 9600 tarkoittaa tuossa tapauksessa nopeutta, eli niin sanottua baud ratea. 9600 on kaikista yleisimmin käytetty varmaankin. Toinen mitä käyttää yleensä niin on 115 200. Eli se on vähän nopeammin, mutta periaatteessa ei tarvitse. Tuo 9600 riittää hyvinkin pitkälle, jos sitä itse vaan depukattaa tämmöistä. Että se saa olla jo tosi paljon dataa, mitä siellä siirretään, jos tarvii suurempaa nopeutta tuossa. Jos sinne kirjoitetaan jotakin, eli jos arrunnolla laitetaan tuo koodi serial write ln, eli line tarkoittaa, tai line break periaatteessa tarkoittaa tuo ln tuossa lopussa, niin että sen tulee rivin katkaisu. Niin se arrunno sitten lähettää tietokoneelle sen tuosta, tai oikeastaan mikä se on kytketty sarjaportilla, niin sinne se lähettää sitten tuon Hello Worldin tässä tapauksessa. Voin katsoa kohta sitä esimerkkiä tässä käytännössä. Sitten siinä on toinen esimerkki, mitä sinne kirjoittaa vaikka joku integer-arvo. Eli aluksi kirjoittaa arvo 2 piste, eli tuo niin tekstityyppinen muuttuja, ja sitten siihen perään kirjoitetaan joku laskettu arvo, ja sitten katkaissaan rivi, niin se tulee lukemaan järkevästi, että arvo on vaikka 15, ja sitten rivin vaihto. Tässä oli sarjaportin lukemisesta, eli sekin jos halutaan lukea jotakin sarjaportista, että mitä tietokone vaikka lähettää sinne tai joku Raspberry Pi tai joku vastaava, mikä on kytketty siihen, niin se on tuolla serial packin 9600 eli sama aloitus, ja sitten katsotaan, että onko serial available. Jos se palauttaa jotakin muuta kuin nollaa, niin siellä on jotakin tulossa sarjaliikenteestä. Itse niitä arvoja siltä portista luetaan monella eri tappaa, mutta tuo on yksinkertainen tapa tuo serial parse int. Eli se ottaa seuraavaa integer-arvoa, mitä se löytää. Eli jonkun numeron vaikka kuten 10. Tämmöistä, että siinä on, jos sieltä on tulossa vaikka 10,15,20, niin se ottaa niistä sen 10. Ja sitten jos sitä kutsuu uudestaan tai samaan, niin se ottaa sen seukkiarvo, eli 15. Ja sitten jos kutsuu 3 kertaa, niin sen 20. Eli voidaan lukea vaikka 3 lukua heti putkella. Sarjaportti on sellainen, että se vaatii aika paljon testausta, että se ymmärtää täysin, mitä se toimii. Jos katsoo sitä koodihommaa, että miten tuo toimii käytännössä. Voisin poistaa tästä nuo ylimääräiset. Hei, tässä on nyt tuo koodi, mikä tuossa pyörii, niin sitten laitetaan alkuun setappiin, eli se serial packin, että aloittaa sarjaportti. Otetaan Padrotex 9600. Sitten voidaan kirjoittaa... No, nyt on vähän sekaisin. Serial packin. No, kaistus. Sitten kerrotaan, että ollaan setupissa menossa tällä hetkellä, niin sinne laitetaan. Mulla meni muuten tuo write line komento väärin, mä en tiedä toimisiko se, mutta se on oikeasti print line ja print. En ole varma, write toimii, mutta write line ei toimi, eli printtiä sitä kannattaa käyttää yleisesti ja print linea. Eli tää voi laittaa tekstityyppinen muuttuja, kuten että ollaan vaikka setupissa, niin se voi laittaa tähän tuolla tapaa vaikka. Sitten tänne voidaan kirjoittaa, että me ollaan nyt loopissa, niin
Näitä voi käyttää sitten niin koodin debuggaukseen, jos joku asia ei menekään kunnolla. Voi tänne laittaa se vaikka jonkun muuttuva arvo, eli ottaa yleinen muuttuja. Joku tuottaa on tämmöinen yleinen, eli globaaliksi, en tiedä mikä se suomeksi on oikein, mutta globaaliksi kuin minkä englanniksi, niin jos se laittaa niin jonkun funktion ulkopuolelle, niin se on niin globaali muuttuja, mutta jos se laittaa funktion sisäpuolelle, eli tänne, niin se on niin paikallinen muuttuja, eli ainoastaan tässä funktiossa. Sitä vaikka kerrottaa, että monen kierros tää nyt on. Tässä mä nyt käytän ainoastaan tuon printtiä, eli mä en halua rivin katkosta tämän jälkeen. Koska mä haluan kirjoittaa tuon arvon nyt tuohon jälkeen. Tällä laittaa tuo globaali, tuo paikallinen muuttuja ei pysty pitää yllä, että monen looppikerrosta, onko se aina ollaan tuossa alussa. Ja sitten laitan tänne vielä se rivin vaihtoa. Eli jos tää vielä laitetaan ykköseksi, tai oikeastaan tässä loopin alussa voi kirjoittaa tänne, että globaali plus plus, eli lisätään se 1. Sen tässä tulee lukea loop ja sitten kierros 1. Paikallisille voi tehdä testinä saman. Näkee, että se ei muutu. Tai se aina nollantuu joka loopin alussa. Näissä ei tarvitse kummempia viiveitä, ne on samaa tulosta suoraan. Mä voisin vähän pienentää näitä viiveitä, ettei tarvitse niin kauan odottaa. Joo, eli nyt täällä, katsotaan, niin nuo oikea kortti on valittu ja kommi ja sitten lähettää koodi. Katsotaan mitä tapahtuu sen jälkeen sarjaportista. Sarjaportti löytyy täällä yläreunasta, tää suurennuslasi, sarjamonitori lukee siinä. Sitä painaa, niin se aukeaa, mutta se löytyy myös täältä työkalut valikosta ja täältäkin löytyy sarjamonitori. Kun sarjamonitori käynnistää, niin Arduino sen jälkeen resettaa itteensä. Sitten nähdään, kun tuolla nuo palot välkkyy, aina kun tulee punainen syttyy, niin sitten kierros vaihtuu. No, se ei taida näkyä siellä näissä, kun se on mun näytössä, vaan mulla on täällä eri näkymä tosiaan. Niin vähän. Joo. Kun painan tältä resettiä nyt, niin sitten osaa vielä vähän järkevämmin tänne. Kaukaisen tuon uudestaan, niin se alkaa alusta sitten. Siinä tuli aikaisemmasta vielä luu alkuun, vaikka se nyt on ei sitä olisi pitänyt sinne tulla, mutta se nyt kumminkin näkyy, että tuo kierros kasvaa jokaisella kierroksella ja paikallinen pysyy joka saman, eli se paikallinen muuttaja, mikä määrittää siellä loopissa, niin se aina menee nollaksi uudestaan. Ja globaali kasvaa tuossa. Onko tästä kysyttävää, että miten toi nyt toimii? Tosiaan käytetään vaikka debuggauksia pääasiassa, mutta sitten sillä voi keskustella muiden laitteiden kanssa myös. Voisi katsoa kohta sitä, että miten luetaan, jos käyttäjä kirjoittaa tuonne arvoja, jos mä haluan vaikka itse muuttaa tuon paikalla tai tuon globaalin muuttaa johonkin toisen tuossa koodin aikana.
Niin. Tässä nyt oikeastaan aika sama mihin kohtaan mä laitan, mutta mä laitan nyt tänne sen serial, että luetaan sarjapodista, että jos siinä on käyttäjä kirjoittanut jotakin, eli jos mä oon kirjoittanut sinne jotakin, niin katsotaan, että mitä sinne olisi kirjoitettu. Eli se olisi serial available sitten. Eli jos sarjapodit saan tietoa, niin luetaan siltä seuraava arvo. Voiko sitä laittaa suoraan tuohon globaaliin muuttujaan? Eli se taisi olla serial parse int. Ja nyt mä käännän ja katson, että toimiiko se. Eli globaali muuttuja pitäisi tulla se arvo, minkä mä kirjoitan tuonne sarjaportin tuossa ylhäällä. Se ainoastaan tuossa loopin alussa lukee sen, että jos mä nyt, no aika nopeetaan tuo loop menee, mutta jos mä kirjoitan sinne 20, niin kierros pitäisi muuttua 20, joo. Eli se globaali muuttuja. Jos kirjoitan 0, se lukee tosta, että tuolla serial available huomaa, että sinne on jotakin tullut ja sitten se koittaa ottaa sieltä ensimmäisen numerisen arvo, eli kokonaisluvun suurin piirtein. Sitten se laittaa sen tuon globaalin muuttuja ja koodi jatkuu. Eli tuolta voi lukea eri tavoilla eri arvoja. Yleensä jos luetaan tekstiä, niin sieltä luetaan read-komentolla tai read-sar tai joku vastaava. Read-komento taisi lukea seuraavan merkin. Sitten siellä on jotakin komentoja, kuten read-until, joku tietty merkki, mutta niitä kannattaa googlettaa, miten sitä luetaan ne tiettyjä tyyppejä, tiettyjä muuttujia tyyppejä. Mutta serial parse intillä se on helppo aluksi. Että jos mä otan tänne vaikka 2 numeroa, eli luetaan tuohon paikallisessakin muuttuja joku, niin sitten se olisi, että aluksi tuo globaali luetaan. Sitten luetaan paikallisessa muuttujana. Niin luetaan vaan tulee putkella, että se miten, että voiko sinne jää jotakin arvoja. Mutta kumminkin nyt, jos oikein muistan, niin jos me kirjoitan sinne 10,20, niin globaali menee 10 ja paikallisessa menee 20. Sä voi testaa ja katsoa. Joskus tuo sarjaporttipuskuri voi joutua, että sen tyhjentää. Tai voi joutua tyhjentämään sen. Se onnistuu parilla rivillä, jos se voi katsoa. Jos me kirjoitan nyt 10 ja 20, niin kierroksen pitäisi mennä 10 ja paikallisen 20. Kyllä en nyt menisi, mutta jos mä kirjoitan nyt 10, 20 ja 30, niin nyt saattaa olla, että se 30 jää seuraavalle kierrokselle ja sitten paikallinen menee jokin tyhjään. Ja paikallinen nollaantui. Kun se ei pystynyt lukemaan siltä mitään, niin sen tuli 0. Jos mä kirjoitan vaikka 1, 2, 3, 4, niin saattaa olla, että sen tulee pari seuraavaa kierrosta. Että aluksi tulee 1 ja 2, sitten tulee 3 ja 4. Siinä ennen kuin jää sitä tietoa sinne puskuriin kumminkin tuossa. Se ei lue kone 2 ensimmäistä arvoa ja sitten jättää loput, siis sitten lukee selkäkerroksella ne vasta. Se voi korjata sille, että tähän loppuun laittaa, että niin kauan kun sarjaportissa on jotakin tietoa, niin luetaan sieltä jotakin tietoa. Tuolla sen pitäisi periaatteessa tyhjentää. Jos nyt kirjoittaa samaan vastaan 1, 2, 3, 4, 1,2,3,4, niin pitäisi tulla, että 1, 2 ja sitten pitäisi tulla, että ne jatkuu siitä. Sitä ei nyt kyllä huomaa. No paikalle pitäisi mennä 1 takaisin. Että nyt sen tyhjentää se sarjapuskuri. Mitä kannattaa käyttää, niin jos lukee siltä jotakin, ettei sinne vahingossa jää. Toki 10,20,30,40. Niin
Sitten tulee 10 ja 20, sitten ne menee nollille, että ne se ei enää jatka niitä seuraavia arvoja. Joo, tossa nyt on tuo perus, mitä nyt luetaan ja mitä se kirjoittaa. Eli sitten osutaan aloituspaketista, mitä tuossa vähän käytinkin jo läpi ainakin alussa. Eli jos Arduino alkaa ohjelmoimaan, niin siihen kannattaa hommata aloituspaketti. Muuten sitä on vaikea saada mittaa aikaiseksi ilman, että on niitä komponentteja. Ainoastaan tästä saa tehtyä, niin on sarjaportin kanssa testailu ja tommonen. Ja sitten tuo sisäisen LED-pilkuttaminen, mikä tässä piirillä oli. Ei sitä oikein kauheena muuta pysty tekemään ilman, että on niitä komponentteja. Niin aloituspakkauksessa on tosiaan kaikenlaisia yleensä. Sitten niissä on vielä... Kerrostako tämä nyt oikein se näyttäkään? Sitten niissä on semmoinen projektikirja, missä on jotakin esimerkkejä, mitkä kannattaa kanssa tehdä. Ainakin jos ei Arduino ole aikaisemmin käyttänyt, niin kannattaa tehdä niitä esimerkkiprojekteja, mitä siellä kirjasta löytyy. Niin niistä oppii yllättävän paljon niistäkin. Tästä jos katsoo tämän alkuperäistä Arduinon pakkausta, niin sitä saisi zoomattua. Niin siellä on projektikirja, 170 sivua. Se on kyllä englanninkielinen, pitää sitä englantia osata, jos haluaa niitä katsoa. Tietty, siellä on kuvia ja tämmöistä, niistäkin kyllä näkee. On se kuva suomen kielellä? Joo, ehkä ne saattaa olla. Kuvat kertoo niin kuin 1000 sanaa. Kyllä. Siellä on alkuperäinen Arduino ja USB-kaapeli ja sitten koekytkentäalustakin löytyy joku 400 reikäinen. En tiedä, onko se suurempi sitten. Kytkentäjohtaja, 70 kappaletta. Ne kyllä menee hiljalleen rikki, että niitä kannattaa hommata lisää. Se puinen alusta, eli se on just sama mikä tässä, että kyllä se on just tämä sama varmaankin. Paristoliiti, niin tuohon saa 9 voltilla tosiaan virrat sitten. Mutta ei se niin kovin pitkään välttämättä kestä 9 voltin paristolla, että ei kannata jättää päiviksi. Itsessään tuo Arduino ei ole kovin virtapihi, ellei sitä modifioi. Siltä pitää ottaa komponentteja pois tai muuten modata sitä, että siitä saa virtapihin, että saa paristolla toimivaksi. Onko sitä havaittu, minkä verran se kuluttaa? Kyllä se joku 30 mA, kun se taisi olla suurin piirtein koko ajan. Kun tuossa on regulaattorit, jotka pienentää jännitettä, niin ne syö sitä virtaa. Vaikka se laittaisi niin nukkumatilla, että sen pitäisi vähän syödä, niin se kumminkin syö sitä. Eri versiot Arduinosta, kuten Pro Mini, niin sen saa syömään erittäin vähän virtaa. Jos sitä poistaa sen LEDin, mikä siinä on, ja sitten ei sitä välttämättä muuta edes tarvinnut, niin sen saa syömään mikroampeereja virtaa, eli se kestää jopa vuosia paristoilla. Valovastuksia, ne oli kai semmoisia, että jos mitä enemmän valoa, sitä vähemmän niissä on resistanssia. Siellä on painikkeita ja lämpötilaanturi, kallistusanturi, näyttö löytyy. Erilaisia LEDejä, moottori, servomoottori, eli servo on tämmönen, mikä tässä on. Sitä ei kunnon näe, mutta tämän pystyy ohjaamaan tiettyä asenta. No vissiin sun tärkein projekti. No joo. Kato koko ajan esille.
Sitten löytyy transistoreita ja kondensaattoreita, peruskomponentteja, mitä tarvii elektroniikassa. Suuntavastuksiakin. Eli joku tommonen kittistä on hyvä hommata alkuun. Noita löytyy edullisemminkin kyllä, että tuo kalliimmasta päästä. Onko mitään langattomia ratkaisuja riittänyt, vaikka tuohon Arduinon tai sitten Raspberry ympäri? Joo, niitä on. Kaksi hardwarea keskustelee keskenään. Lähinnä on Fifiä käyttänyt niissä langattomissa, mutta se nyt ei ihan Arduino sitten suoraan vaan. Joo. Se on periaatteessa puoliksi Arduino kumminkin. Tää ei kuulu Arduino-piireihin, mutta tää niinku kumminkin pystyy ohjelmoimaan Arduinolla samalla ohjelmointiympäristöllä. Tässä on se Fifi samassa, niin se on sen takia mukava piirre, että pystyy netistä hakemaan suoraan tietoa. Mutta Arduinoonkin saa se Fifi sillä shieldillä, mikä laitetaan siihen päälle, niin se toimii periaatteessa samalla tavalla, että tämmöisenä saa tuohon Fifi päälle laitettua. Mutta on se erikseen niitä vaikka semmoisia 433 MHz lähettimiä ja vastaanottimia, joilla voi siirtää Arduinoiden kesken tietoa. Joo, ja mulla on just sehän yksi projekti työn alla ja se ei ole niin helppoa kuin luulisi. Niin, sillä kysynkin. Fifi on suhkat helppo, että se toimii aika oikeasti. Onkin varmaan löytyy jotain kirjastoja, jossa on joku valmis protokalla tavallaan, että se ei ole varmaan, kuvittelisi, että pääsisi aika paljon lähemmäksi sitä valmista sillä, että Joo, kyllä niihin langattomia löytyy. pelkillä kirjoituksilla ja muilla luilla rupeaa tekemään jotakin tuommoista vähänkään monimutkaisempaa, niin siinä saattaa ehkä päätä joutua raavimaan hetken, että saa sen protokolla, että saa se jollain lailla sen dataa liikkumaan, kun joku on varmaan miettinyt sen aika valmiiksi. En tiedä, saisiko jopa niinku sarjaporttia suoraan langattomasti niillä 433 MHz-systeemillä lähetetään toiseen Arduinoon, että sekin saattaisi olla mahdollista. Siinä käyttäisi siinäkin on jonkunlaiset systeemit, jotka suodattaa sitä sarjaporttia ja katsoo, että onko siellä paketit oikein ainakin varmaan. Sitten on niitä muutakin 2,4 GHz langattomia systeemitä, millä saa siirrettyä tietoa nopeasti. Käytetään ohjaimissa ja tämmöisissä, joka ei ole niin kuin Fifi, mutta kumminkin se toimii samalla taajuudella. Mutta joo, että jos on kysymyksiä vielä, niin voi käydä läpi. Onko tuossa niin nämä keskeisimmät erot noissa liittimissä verrattuna tuohon Raspberryin, siihen GPIO-liittimiskampanjaan? Miten niiden vertailu, jos ei sinällään niin tällä euromääräisellä panostuksella ole merkitystä? Niin, suhkat samanlaisia nämä, mutta Raspberryssä taisi olla, onko ne 3,3 volttinen kaikki? Joo. Sieltä ei 5 volttia saa sitten ulos suoraan ainakaan. Joo. Raspissa on jo suoraan alkista sisään tullut, se on suuri puoli. Joo. Eli valoanturia ei pystyisi lukemaan ainakaan suoraan tämmöistä, mitä mä aikaisemmin näin. Ja hinta on sitten tietysti toinen. Joo, kyllä jos noin kiinnostaa, niin kannattaa tuolla Arduinolla aloittaa. Se Raspberry vaatii sitten vähän Linux-osaamista ja ohjelmointiosaamista ehkä eri tavalla. En voi itsekään noita vielä yhtään säätänyt Raspin kautta noita Arduino-hommia tai Electron-hommia, että riittänyt Arduino niille kaikki mitä tarvinnut. Joo. Raspberryllä pyörii sitten semmoista, mikä tarvii Linuxia tai vastaavaa. Kyllä. Jos kuvitellaan, että joku tuohon niin Arduinollekin, jos on se Wi-Fi, niin varmaan saa aika helposti joku HTTP-serverin simppeli ja sitten vaikka joku JSON API tai joku tämmöinen varmaan aika helposti tehtyä siihen. Joo, saa kyllä. Että Niin kuin, sitten olisi tavallaan aika standardit palikat sitten vaikka lähetellä kännykällä jotakin, että saa vaan sen portin jostain tietoa ja IP-osoitteen, niin sitten voi vaikka kännykkäsoftalla sitten heitellä tai lukea sieltä vastaavasti. Joo, kyllä ne saa. Mulla tuossa ehkä esimerkkikin siitä. No ei mulla nyt tossa tai sitä esimerkkiä olla, mikä tässä on.
tässä piirissä, kun tää hakee tietoa netistä kumminkin, mutta siinä web-serverin homma kumminkin, että siinä on se klientti. Niin. Se on kumminkin web-serverin tekeminen ei ole kovin iso homma kätteitä kirjasta. Se on niin, muutama kyllä. rivi koodia niistä web-serveristä laittaa sinne, että se JSON-homma pitää sitten kyllä itse koodata. Niin, mutta sehän nyt ei tarvitse olla, kun siis, en tiedä löytyykö siihen joku parseri tai ei, mutta siis ainakin jos muodostaa sitä, niin sehän on vaan tekstiä ja parsiminen on aina oma juttu. Kyllä se varmaan löytyy esimerkkejä siihen JSON-hommakin, että muutkin on varmaan sitä. Mä vois kuvitella ainakin, koska se on niin yleistä nykyään. Lähinnä vaan sitten, että siihen se on tietysti pykälän verran vaikeampaa, tietysti helppoa sinne olisi vaan vaikka tehdä vähän niin kuin pilkulla eroteltuna niitä asioita, mutta sitten taas tällaisen JSON on tavallaan sitä, että siihen löytyy hyvät kilkkeet, sitten jos haluaa tehdä vaikka puhelimella tai jollekin sitten toisinpäin. Niin. Tietysti aina vähän, että miten paljon haluaa haastetta. Kerran sen tekee, niin sitten on aika helppo tehdä uudestaan. Niin. Oliko sulla ajatus, että tuossa niin pyörisi jotain web-serveriä? Niin, siis yksinkertainen web-serveri, se on niin päin valmiina, tai äkkisestä voisi kuvitella, että olisi helpompi, että, että sen tuon värki ei tarvitse tietää, missä se minun puhelin esimerkiksi tai tietokone on, vaan minä tiedän, että missä IP:ssä se on, niin sitten ottaa sieltä ja kyselee, että esimerkiksi vaikka tilaan, että missä tilassa sä oot, ja sitten taas sitten mahdollisesti, että jos haluaa vaikka muuttaa jotakin asetusta tai jotakin siltä. Tavallaan voisi sitä puhelimesta kysyä, että mikä sun tila on. Niin. Tai että mitkä sinun asetukset vaikka tällä hetkellä on, ja sitten voisit muuttaa niitä, että se ihan vaikka tämmöinen, että Siihenkin löytyy kyllä aika valmista siihen, että on just joku semmoinen, että voi jotakin katossa olevia ledien voimakkuuksia tai valaistusta muuttaa. Mietin varmaan, että kun siinä oli puhetta, että mulla oli tämä idea tästä niin ledien ohjaamisesta ja muusta, niin sitten varmaan löytyy tälle varmaan suht valmista näille, mitä nämä Philipsin ne huet vai mitkä ne on ne valot, että jos olisi vaikka niin sitten ihan niin samassa huoneessa, vaikka niitäkin minä veikkaan, että niillekin varmaan löytyisi jotkut Haxorod-systeemit, että voisi ohjata niitäkin. Ei tarvitse välttämättä olla piuhalla vedetty, että voi olla vaikka ihan niin kuin seinälläkin olevat valot tottelisi sitä samaa systeemiä. Että Kyllä se jotenkin varmaan saa, että jos sillä joku ohjelma on sitä varten, miten niitä ohjataan. Vai miten niitä käytännössä ohjattaisiin normaalisti, niin onko siinä joku kauan vai mitä? Kyllä minä veikkaan, että joku on sen niin kuin näille Arduinoillekin niin viritellyt. En ole kyllä pätkääkään käyttänyt aikaa se asian niin tutkimiseen, mutta voisin kuvitella, että joku on se ainakin miettinyt. No niin. Ja niitä sitten, eikö tällä Ikealla, eikö se joku vastaava kanssa semmoinen valosysteemi, että niitä voi ohjata jollain kauko-ohjaimella niitä lamppuja. Ne voi veikkaan, että Philipsin tuet maksaa vähän enemmän kuin Ikea. Niitä ei kuitenkaan ole yhteen sopivia, en usko aina. Joo, jotakin semmoisia lamppuja, mitkä ruuvataan vaan katsoa, niin. mitä pystyy. Joo, en poita vielä hommannut, mutta on kuullut niistä, että sinänsä vaan siis silleen, että sillä pystyisi tavallaan silleen pystyisi tekemään aika helposti sen, että kun mulla oli ajatusta niille LED-nauhoilla sitten luo sitä lisävaloa, mutta sitten saisi samalla siihen samaan moodiin sitten kaikki muutkin valot, että jos lämmittää vaan valot vaan huoneeseen, niin sitten ne on siinä samassa moodissa. Jos haluaa tämmöiset tyylikkäät bordellipunaiset sitten, niin sitten ei mene tunnelma pilalle, jos joku painaa valot. Niin, pitää lähteä kirkkaat valot. Tulee valmista tolista jotain. Sitten mä arvelin, että varmaan sillä löytyy siihen valmiit ratkaisut, joku ainakin jonkunlaista. Minkä verran on tullut vastaan näissä semmoista sutteasekundaa, että siis tarkoitan siis sillä lailla, että joku on hehkuttanut, että tässä on hieno systeemi, mutta sitten se on ihan hazardi. Että se ei ole vähän niin kuin minun kaveri elektroniikkasuunnittelija, niin se erään suomalaisen hissiyhtiön hätäpuhelimen virtalähettä kuvasi sillä lailla, että se perustuu toiveajatteluun. Että siis minkä verran tulee sellaisia projekteja vastaan, että jos ei tiedä siitä tarpeeksi, että kokenut näkisi heti, että tätä ei kannata edes aloittaa. Että niitä esimerkkejä, näitä mitä löytyy, niin sillä varmaan voisi kuvitella, että laatu vaihtelee, että on hyvin koodattuja ja huonosti koodattuja vastaavasti varmaan sitä elektroniikkapuolelta ihan samalla lailla, että onko sitten jotakin tiettyjä sivustoja esimerkiksi, joita jotenkin moderoidaan. Tai niin kyllä niitä on niitä tiettyjä sivustoja. Että missä tietää vähän, että se on vähän tämä viime aikoina tullut
naurettua tälle, en tiedä, oletteko tiennyt se joku arabi-oloinen tyyppi, se Electro Boom tuolla YouTubessa, joka tekee aika mielenkiintoisen oloisia kytkentöjä ja ottaa aikamoisia sähköiskuja siinä sivussa koko ajan. Sillä on aika erikoisia ratkaisuja, esimerkiksi kun virtalähteet suoraan vaan diodilla tasasuuntaan suoraan verkkovirrasta ja tämmöisiä virityksiä, jotka itsellä ei niin tulisi mieleenkään, mutta siellä on aina räjäyttelee kaikki kondensaattorit. Osa niistä on käsikirjoitettu, että se on semmoinen niin stand-up-koomikko ja helkkari hauska, mutta siinä osa niistä kyllä sähköiskuista ihan reaktioista päätellen tulee yllätyksenä. Tosi hyvä panostaja kanssa. Hyvä panostaja. YouTubessa on joku tommonen äijä, se on siis joku sähkötekniikan professori tai joku, ja se on lavastanut ne kaikki. Ja mä varmaan puhutaan samasta. Se on joku semmoinen arabiilta kuulostava nimi sillä on, tai joku semmoinen niin semmoinen englantia. Se on varmaan just se sama. Se on lavastanut ne kaikki. Se voi tietää, olla, mitä se tekee. On, mutta siis sillä on hirveän hyviä juttuja, hienoja projekteja, mutta ihan sairaan hauska äijä. Siis semmoinen niin naurua ihan oikeasti. Ja se tarkoituksellakin varmaan ne kytkennätkin on vähän semmoisia, että niin ei äkkinäinen ehkä, niin ei paljon tarvitse tietää sähkötekniikasta, että tietää kierretään kaukaa. Niin. Se on hirveän hauska äijä. Hyviä juttuja. On viritellyt vähän joka suuntaan niitä. Mikä se oli se The Incredibles, vai mikä se on se yksi sivusto, missä on paljon? Niin, Instructables. Sieltä löytyy paljon näitä esimerkkejä, niihin voi ainakin luottaa jollakin tapaa. No sielläkin on kyllä eri tasoisia, niin. Kuka tahansa voi oppia sinne. Nyt siis sillä, että onko niissä jonkunlainen äänestyssysteemi tai joku tykkäyssysteemi tai joku vastaava, että niistähän voisi, jos siellä on joku semmoinen peukutussysteemi, niin sitten joku peukutussysteemi. Äkkiä niin varmaan tulee selvittää kommentointi, jos sillä on kommentteja mahdollisesti jättää, niin voisi kuvitella, että jos sillä on jotain oikeasti vaarallista tai semmoista, joka niin on epätodennäköistä, että se toimii, niin varmaan niin luulisi tulevan palautetta jossain vaiheessa. Joo, kyllä sillä kommentit on, että niistä näkee. Ja itse ainakin, jos on joku mihin mä teen ratkaisun, niin katsoo useampia. Mä oon silloin tosi monia aina tehnyt yleensä samanlaisen projektin. Niin. Katsoo useampia ja sitten katsoo vaikka, että onko sille ihan selkeä yhteinen, että ne mittaa amperit Linuxesta, niin sitten sä voit ajatella, että okei, että mitataan sieltä, koska kaikki tekee niin. Eikä näissä matalavirtajutuissa niin ihan hirveästi voi muuta mennä kuin komponentit päälle. Niin, siinä mielessä, mutta lähinnä, no, varsinkin jos sinne kytketään mitään erityistä, mutta siis tarkoitin vaan sitä, että niin sitten ei turhaa tullaa aikaansa silleen jonkun semmoisen väkräämisen, joka että se saattaa toimia tai hyvin todennäköisesti ei. Siis silleen, että se on aina vähän silleen, että sama mistä asiasta, että sä tiedät tarpeeksi, niin sitä hirmu helposti se ei välttämättä osaa lukea niin kriittisesti sitä asiaa, että varsinkaan silleen ei pysty tavallaan blokkaamaan niitä heti, että roskiin tämä voisi olla hyvä ja sitten tuo silleen, että sitä pikkusen jotakin on tutkinut jotakin asiaa, niin hyvin äkkiä rupeaa tulemaan se silmä kehittyy tavallaan siitä, että pääsee vähän jyvälle, että tietääkö tämä mistä se puhuu ja jotakin. Kyllä sitä aika hyvin löytyy kumminkin sitä aina mitä etsii. Se esimerkki tekee sitä mitä olettaisiin tekevän. Ei ole tullut vastaan semmoisia, että tulisi mitään suurempia ongelmia. Tietty ne aina ei toimi halutulla tavalla, että se voi olla vaikka eri piirre tai eri anturiversio tai joku tämmöinen. Se ei välttämättä toimikaan. Sitten saa monta tuntia menettää siihen, että tutkii, että se ei toimi. Veipä, että se ei. Tämmöistä. Voi sekin olla, että se komponentti, mitä koettaa käyttää tai anturi, niin on rikki. Niin. Sehän on tietysti aina se yksi vaihtoehto vielä. Sen takia on hyvä olla monta kappaletta samaa, että pystyy testaamaan toisella. Siinä on kyllä se aina vaara, että polttaa sitten sen toisenkin saman. Joo, että seuraava kurssi on sitten pari viikon päästä. Varmaankin ne letuitakin menoa, mutta eiköhän se tolleen ole. Lähinnä se ohjelmointiin liittyvä varmaan tuo seuraava, että käy läpi niitä käytännön ohjelmointihommia, eli muuttujatyypit ja
loopit ja sitten kaikkea mitä ohjelmoista tulee kai. Jos ne jää aikaan, niin sitten vielä kaikki muuta. Kiitoksia, että pääsitte paikalle. Hyvä juoksu. Hyvin vedetty. Minusta aloituspaketista sen verran, että tuo mikä äsken Kai näytti tuo verkkokauppa, niin se on mun verkkokauppa. Muuta sellaista kammaa. Näin näköistä, että mä otin tänne mukaan. Sä oot vähän halvemmalla, mitä sitä verkkokauppa.